Hyvää huomenta ja tervetuloa katsomaan pitkästä aikaa My Weekia. Se on uusi viikko ja te pääsette siihen mukaan. Mä lähden tästä nyt kuvauksiin ja päivä voi alkaa. Huomenta! Päivän kuvaukset purkissa. Tänään oli vaan lyhyt päivä. Me ollaan nyt tässä syksyllä aika paljon kuvattu kaikkea. Ja ihan pian teille myös selviää, että mitä. Mutta mä oon hyvin innoissani ja on ollut taas tosi ihanaa päästä tiimin kanssa tekemään töitä. Ja se jotenkin, se on se juttu, mistä mä sytyn, että pääsee esiintymään kameralle. Ja toivon, että sitä pääsisin tekemään yhä enemmän ja enemmän. Allegoriseen esitykseen, jossa hevoset ja jumalat. Seuraavaksi vuorossa olisi tanssitunti. Mä oon käynyt TTK:sta lähtien Markon lattaritunneilla joka viikko, tai aina kun ehdin. Tää maanantai on välillä vähän haastava aika päästä paikalle, mutta ihanaa päästä tänään tanssimaan. Huhhuh, siis mä vedin itteni aivan piippuun. Tanssittiin salsaa, oli ihanaa. Mut jotenkin ehkä vanhasta muistista TTK-ajoilta on jäänyt se, että Markon valvovan silmän alla ei löysäillä, vaan vedetään täpöö. Siis, mitä? Ei oo totta, mä löysin mun hääkorviksen! Ei vitsi! Siis olipa hyvä, että tulin istumaan tänne lattialle. Siis, nää oli mulla häissä, nää kultaiset pienet renkaat. Ja nää on ollut mulla häistä lähtien korvissa, koska nää on tosi kivat korvikset ja nää ei ärsytä mun korvia. Mut sit yksi päivä mä vaan huomasin, että mulla oli vaan yksi korvassa ja mä olin ihan heartbroken, että se on tippunut jonnekin kadulle ja mä en ikinä löydä sitä, niin nyt se on täällä vessanpöntön ja suihkun välissä. Siis mikä ilo ja autuus. Hei, hyvä te. Hyvä kun tätä My Weekia kuvasin, niin tulipahan löydettyä korvis. Mulla on ollut vähän ihon kanssa haasteita viime aikoina. Mä oon mun mielestä ennenkin puhunut mun suun ympärisihottumasta, mikä on taas puhjennut. Ja sitten on kaikkea tällaista muuta mukavaakin, mutta niitä nyt tällä hetkellä hoidan. Ja mä oon itse asiassa menossa perjantaina sellaiseen ihokonsultaatioon ja kasvohoitoon. Niin toivotaan, että löytäisin apua tähän. Mutta jotenkin mä koen, että ihan yhtä lailla, kun mä fiilistelen jotain hienoja kuvausmeikkejä somessa, niin mä haluan myös näyttää mun kasvot ihan täysin ilman meikkiä. Myös nämä haasteet ja tällaiset kohdat, mistä ei ehkä ole itse niin fiiliksissä, mutta tää on kuitenkin sitä oikeaa elämää ja tää on se totuus, miltä mun iho näyttää. Ja nuorempana, kun mulla oli akne, niin jotenkin tuntui siltä, että kaikki muut ihot, mitä näki, oli ihan täydellisiä ja se oma naama näytti ihan kauhealta. Jotenkin tuntui, että silloin mä olisin ehkä kaivannut kuvia samankaltaisista ihoista tai siitä, että kyllä muillakin on ihon kanssa haasteita. Tiistai ja mun päivä alkoi jo treenillä. Oli ihan superhyvä treeni. Tällä hetkellä mä treenaan 4 kertaa viikossa. Ja sitten siihen lisäksi satunnaisia kävelylenkkejä ja tanssituntia.
Mutta jotenkin mä ehkä suhtaudun tällä hetkellä treenaamiseen vähän armollisemmin. Että jos on paljon jotain työjuttuja tai kuvauksia tai jotain reissuja, niin en todellakaan silloin käy tuota 4 kertaa kyllä. Mutta jos kalenterissa on tilaa ja itsellä on jaksamista, niin sitten tykkään kyllä ihan tolleen tavoitteellisesti käydä salilla. Mulla on tänään Miisas Oy:n ideointi- ja inspiraatiopäivä! Woohoo! Siis mä oon oikeesti laittanut tän jo aikoja sitten mun kalenteriin, ja tän päivän ideana on tyhjentää kalenteri kaikista muista menoista ja olla vaan uusien ideoiden, ajatusten ja inspiraation äärellä. Ja tän päivän tarkoituksena ja tavoitteena on suunnitella ensi vuotta. Mä en tiedä, keksinkö mä tänään mitään, toivottavasti. Mut mun mielestä oli ihana tyhjentää yksi päivä ja omistaa se pelkälle tällaiselle uuden luomiselle. Inspiraatiopäivä on lähtenyt hyvin käyntiin. Mä istuskelin tuossa pari tuntia kahvilassa ja sain itse asiassa yhden ideapresiksen jo tehtyä, mistä mä oon aika yllättynyt, mutta todella tyytyväinen. Nyt mulla tuli sen verran nälkä, että mä meen toimistolle syömään ja jatkan hommia siellä. Tuntuu tosi oudolta suunnitella vuotta 2023, mutta samaan aikaan tämä vuosi on tuntunut aivan tuhottoman pitkältä. Siis mä en voi uskoa, että me eletään vielä samaa vuotta kuin oli vaikka UMK. Tai me suunniteltiin meidän häitä. Meidän häistäkin tuntuu, että on ihan sairaan kauan aikaa. Mutta mulla on kyllä hyvä fiilis siitä, että tällä hetkellä on tosi tasapainoinen ja hyvä fiilis omasta arjesta. Tai musta pitkään tuntui siltä, että mä elän ikään kuin sellaista välivaihetta, että nyt niin kuin rakennetaan ja tavoitellaan tiettyjä asioita elämässä, mutta ne ei vielä ole täällä. Mutta jotenkin tällä hetkellä mulla on semmoinen aika tasapainoinen olo, että on tosi hyvä näin. Että ei tarvi alkaa kurottamaan kuuta taivaalta tällä hetkellä, vaan eletään näin. Ja tää on tosi kivaa. Ja työprojektit on ollut mieleisiä ja arki maistuu. Niin välillä se tuntuu jotenkin mukavan lempeältä, ettei tarvi koko ajan tavoitella suurempaa ja mahtavampaa, vaan on vaan niin kuin tässä hetkessä ja nauttii tästä. Huhhuh, inspiraatiopäivä voisi olla nyt tässä. Nyt mä haluan kotiin lepäämään. Siis on ollut ihana päivä, paljon uusia ajatuksia ja hyviä ideoita. Sain työstettyä 2 semmoista isompaa yhteistyökokonaisuutta tai ideat niistä ensi vuodelle ja tehtyä presikset niistä. Ja mä tein tuohon loppuun vielä vähän kirjanpitojuttuja ja lähettelin parit laskut ja näin. Joten erittäin tehokas päivä, mutta nyt vastapainoksi. Juusto voi leipiä suolakurkulla ja sohvalla makoilua. Kiitos. Tänään on ollut jotenkin väsynyt fiilis. Me ollaan molemmat Tomaksen kanssa jotenkin oltu ihan poikki tänään. Vaikka ollaan oltu aktiivisia ja käyty treenaamassa ja näin, mutta jotenkin ei oikein tää päivä lähe. Nyt mä oon matkalla palaveriin, tai itse asiassa 2. Mulla on 2 vähän pidempää palaveria putkeen. Ja olisiko tää päivä sitten sillä taputeltu? Toivotaan. Terve! Tupetatko? Tupetan parhaimmillani tässä. Kaikkia kiinnostaa nähdä, minkälainen meikäläisen lounas on. Siis te ette oikeesti usko, miten paljon tässä talossa tupetetaan. Siis kaikki taltioidaan teille, hyvät rakkaat katsojat. Mutta
Mulla oli asiaakin, miksi otin kameran käteen. Kiitos ihan mahtavasta palautteesta meidän Krekovit kruisaa videosarjaan. Mikä on Tomaksen MP? Oliko mukavaa sitä tehdä? Oli. Se oli ihan best ja olisi kiva kuulla teiltä, että mihin Krekovit voisivat kruisata seuraavaksi. Tai mitä me voitaisiin tehdä vähän niin kuin tuolla samalla konseptilla. Koska pakko paljastaa, Krekovienhan siis piti julkaista seuraava jakso Italiasta, kun me oltiin katsomassa formuloita Monzassa pari viikkoa sitten. Mutta siitä videon kuvaamista ei tullut mitään. Siellä oli siis kova melu. Joo, ei siellä pystynyt puhumaan. Ei siellä pystynyt puhumaan ollenkaan. Ja no joo, siellä voin sitten kuvittaa sitä ja puhua hotellihuoneessa, mutta siinä ei ollut tunnelmaa. Ja sitten meillä oli tosi tiivis ohjelma siellä muuten. Niin me keskityttiin sitten vaan taltioimaan Instagramiin sitä. Mutta joo, se oli meidän suunnitelma, että sieltä olisi tullut seuraava jakso. Mutta se meni nyt. Joten please, auttakaa meitä keksimään joku seuraava paikka. Tuleekohan? Maistapa näitä korkkuja. Luuletko, että näistä tulee hyvä? No ainakin nämä on rouheita. Yksi osa tätä lientä ja yksi osa vettä. Niin tarkoittaako, että vaikka desi? Vettä, desi tätä. Eikö joo, joo. No, paljon siinä purkissa? Vai tässä 4 desiä? No. No laitetaan pari eka. Okei, sitten voi annostella. Paljon pitäisi maksaa, että hujauttaisit tosta. Kylmää niinku ehkä 5 eurosta. No saat 5 euroa. 5 euroa maksan mobile meillä nyt. Maksan. Oisko toi? Ei. Pitäisikö niitä? Onko se parempi, että ne on vähän tungettu? En mä tiedä, olisiko hyvä, että on tungettu, mutta katsotaan nyt kun vähän. Onko täällä jo liemet? No se, vähän laitoin. Meillä oli Tomaksen kanssa eilen hyvä keskustelu siitä, että missäköhän me asutaan joskus 10 vuoden päästä. Tai se lähti siitä, kun me puhuttiin jotain asuntolainojen koroista. Meillä ei siis ole edes omistusasuntoa, mä en tiedä, mistä me oikein puhuttiin. Mutta jotenkin vaan päädyttiin pohtimaan sitä, että viihdytäänköhän me joskus tulevaisuudessa vielä Helsingissä ja ja että missä sitä, niin kun, missä ja miten sitä haluaisi asua. Ja se oli tosi kiva keskustelu ja me oltiin tosi samoilla linjoilla, mutta myös molemmat oltiin sitä mieltä, että nyt on hyvä näin tässä meidän kodissa Helsingissä. Ja ei ole kyllä mikään kiire vielä tollasilla. Mutta ylipäätään te olette tosi paljon kyselleet tulevaisuuden suunnitelmista. Ja musta se on ollut jopa ihan aavistuksen ahdistavaa, koska tässä on ihan merkittävä ero tapahtunut nyt, kun me mentiin naimisiin. Ja somessa vaan tulvii kysymyksiä siitä, että koska te hankitte lapsia ja mitä te nyt, mitä tulevaisuuden haaveita teillä on. Ehkä noissa kysymyksissä ja uteluissa ahdistavaa on just se semmoinen oletus tai odotus siitä, että kun menee naimisiin, niin yhtäkkiä kaiken pitäisi muuttua, kun ei tarve. Silleen me ollaan tosi fiiliksissä, että me mentiin naimisiin ja me ollaan fiilistelty sitä ihan hirveästi nyt kesän jälkeen ja jotenkin meistä on tullut vielä enemmän sellainen tiimi ja meillä on ihan mahtavaa arkea yhdessä. Toki meillä on Tomaksen kanssa kaikenlaisia tulevaisuuden haaveita, mutta ne vaan ei tunnu ajankohtaisilta ja ei ole kiire toteuttaa niitä vielä, koska me halutaan nauttia tästä arjesta, mitä me nyt eletään just nyt. Ja jotenkin turhauttaa
tollaset ihan yhteiskunnankin asettamat odotukset siitä, että ensimmäisen aviovuoden aikana pitää olla lapsia, omakotitalo ja maastoauto ja koira. Ei tarvitse. Mut joo, ehkä mä nyt lopetan tämän paasauksen. Mutta halusin vain kertoa tälle ystävällisesti tän, että nämä kyselyt lapsihaaveista ja muista tulevaisuuden suunnitelmista on vähän silleen kaihertanut mielessä. Mutta nyt mä sain tän sanottua ja mennään tällä eteenpäin. Mä en edes tiedä, mitä mä sanon. Päivää vaan. Hyvää päivää. Syksy. Syksy on. Mutta onneksi ei elämän syksy, vaan on vaan siis tällainen vuoden syksy. Vuoden aika syksy. Nyt on kuulumista käyty läpi viimeiseltä parilta kuukaudelta. Parilta kuukaudelta. Tanssitunnin ohessa ei oikein pysty juttelemaan niin paljon. Ei. Puhumme siellä vain kehon kieltä. Kyllä. Mutta ei ollut ketään muita ravintolassa, niin pysty puhumaan. Joo. Ja onneksi tarjoilijakin puhuu ilmeisesti englantia, niin toivon näin. Kyllä. Ai et. Näkyykö tässä edes mitä? Näkyy se. Me ollaan nyt matkalla kauhutreffeille. Hei. Tomas sai mut ylipuhuttua Linnanmäen Eek Week. Yes. Joka on enää pari päivää Helsingissä. Se on siis tällainen kauhufestivaali. Meidän pitää ostaa ihan noi linssirannekkeet, mutta sitten siellä on kaikkea kauhujuttuja. Siellä on näyttelijöitä. Se on hienosti lavastettu tämmöiseksi kauhuteemaseksi. Onko se ennen ollut tällainen? Ei mun mielestä. Niin. Tai siis on ehkä pienemmissä mittakaavassa. Niin, mutta nyt se on vissiin vähän niin kuin oikeasti eeppinen. Joo, koska somen perusteella näytti siis tosi hienolta. Mut katsotaan, mua vähän jännittää, että niinku, et mä oon säikkytyyppi. Mm. Että onko tää mulle silleen liikaa vai onko tää sopiva. Toisaalta se on K12. Niin. Mua jännittää jo nyt. Joo, täällä on karmiva musiikki. Vielä ei ole yhtään kurjaa näyttelijää näet. Musta tuntuu, että ne pellet voi hypätä koska tahansa. Otetaan kiljuntaa näin. Klunks. It's a summer TV. Oh no. En suostu menemään. Apua! Nyt juostaan pakoon! Onks noi aitoja? Mä en uskalla mennä läpi. Jettä! Älä naura, mua pelottaa. Tää oli... Apua! Ei! Nyt oikeesti! Tää on... Lukeeko säkkei? Oh my god! Se olisi perjantai ja Miisan nimipäivä. Miisa Mini on mielikki, Miisa Mini on mielikki. Mä oon siksi niin innoissani aina mun nimipäivästä, koska mulla ei siis ollut tätä kauhean kauaa. Muut Miisat tietää, että tää ei oo niin kuin ollut aikojen alusta, vaan ihan siis muutaman vuoden vasta. Joten olen haipeissa. Mutta muuten tänään on ollut vähän sellainen, mitähän sitä kuvailisi, vähän sellainen nuutunut olo. Mä tosi paljon tarkkailen omaa palautumista ja mä oon tosi kiinnostunut siitä aiheesta ja mittaan sitä
muun muassa älysormuksella tai kellolla ja näin, mutta tietysti kaikista tärkeintä on oppia tarkastelemaan ja kuulostelemaan omaa oloa ja tunnistamaan niitä merkkejä kuormituksesta ja heikosta palautumisesta. Ja tänään mä oon tunnistanut näitä merkkejä. Mulla oli heti aamulla herätessä semmoinen olo, että mä en ole nyt unen aikana palautunut tarpeeksi. Että mulla oli vähän semmoinen niin kuin hengästynyt olo. Vähän semmoinen, niin kuin, vaikka mä en tekisi mitään, että mä vaan seison tässä, niin mulla on vähän niin kuin semmoinen olo, ihan kuin joku niin kuin jauhosäkki olisi tässä rintakehän päällä ja niin kuin painaisi. Mutta se, että tunnistaa noita heikon palautumisen ja kuormituksen merkkejä itsestään, niin sehän vaan tarkoittaa sitä, että pitää vähän himmata. Ja nyt eessä onkin vapaa viikonloppu ja tänään on tosi rauhallinen päivä. Mulla ei ole tänään mitään sovittuja menoja ja nyt mä oon menossa kasvohoitoon. Joten erittäin hyvältä nimipäivältä kuulostaa. Näytän ihan siltä, kun mä olisin nukkunut, mutta mä nukahin äsken vartiksi. Ja Tomas tuli kukkapuskan kanssa kotiin ja herkut kainalossa. Pieni herkkujen esittely tähän väliin. Teemu Aura on porkkanakakkua. Siis, wow, oikeesti. Haluatko sä aloittaa? Sitten, tää oli joku pistachio-leivos. Näyttää upealta. Ja vielä makaruun leivoksia, siis en kestä. Ja Miisa Mukista nimpparikahvi. Syömään menossa. Nääs, näin. Siististi. Pastaa syömään. Paljon. Nimipäivän kunnioitus. Kyllä. Mä just lueskelin. Niin siinä on silleen, että harvoin niitä tulee myyntiin. Ja jos tulee, niin ne... Lauantaita. Oli siis aivan uskomattoman surkea treeni. Tai siis ehkä treeni, vaan salikokemus. Siis ihan sairaasti ihmisiä, hiki hais. Ei ollut vapaita laitteita. Ja mun tämän päivän treenissä mulla on siis 16 sarjaa lantion nostoa. Ja se tarkoittaa sitä, että mä vietän todella paljon aikaa siinä yhdellä pisteellä. Ja sit yhtään tällaista kyykky kautta lantion nostopistettä ei ollut edes vapaana. Mun piti istua ja odottaa, että mä pääsen. Hyvä, että mä sanoin tän ääneen, koska nyt tää raivo pääsi ulos musta ja mä tajusin, kuinka turhasta ja tyhmästä asiasta on kyse. Mutta joo, kyllä se tiedätte, että välillä tulee ärsytyspuuskia. The inspectors. Mätsääkö vähän liikaa vai onko just hyvä? Vähän ehkä liikaa. Auki vielä. Paljon kerran? 20 yli 4. Moi! Meillä oli tällainen lauantain pieni kaupunkikierros. Käytiin taidegalleriassa ja parissa meidän lempikaupassa. Ja nyt on lyhyt ostosesittely, koska ostin uuden hajuveden. Ja tää on hajuvesi,
jonka ostoa mä oon pohtinut oikeesti ehkä 6 kuukautta. Koska joskus kesän alussa mä otin tästä hajuvedestä semmosen näin pienen testiin ja mä oon sitä tuoksutellut ja sanotaan näin, että se on hyvin erikoinen, mutta jollain lailla koukuttava tuoksu. Ja esimerkiksi Tomas ei ollut sen fani alkuun. Mun äitikään ei ihan hirveästi tykännyt alkuun siitä, mutta joku siinä on, että mä vaan itse tykkään siitä ihan älyttömästi. Ja nyt kun mä oon käyttänyt sitä testeripulloa niin pitkään, niin nyt mä sen kävin ostamassa. Ja tuoksu on nimeltään Parisian Musk ja merkki on Matière Première. Ja siis I love it. Hyvää huomenta. Ihana sunnuntai. Mulla on vihdoin levännyt olo. Mä nukuin 11 tuntia ja aamupalan jälkeen lähdin kävelylle yksikseen ja mä käyn yhdellä kirpparilla. Ja tänään ohjelmassa ois leipoo myöhemmin korvapuusta ja sitä mä oon miettinyt koko viikon ja tänään on se päivä. Mä tein tämmösen toisesta puoliskosta taikinaa. Tää onnistui ihan hyvin. Ja tänne mä laitan väliin paljon kanelikreemiä. Me saatiin kutsu TTK-kisakatsomoon Sitan ja Jussin luo, niin me lähdetään kohta sinne. Mä otan pullat messiin ja päätän videon tähän. Kiitos tosi paljon, että katoitte. Oli ihana kuvata My Weekia pitkästä aikaa. Jos katsoit tänne asti, niin kommentoi, mitä jäi tästä videosta mieleen. Palataan seuraavassa videossa ja siihen asti. Moi moi! And I'll be coming home. And you'll be going strong. And I know there is a reason.